Oho, kamera käy. Oottapas työ lähellä. Ei ollut kaupat enää auki. Sittari eikä Lidli. Ei pystynyt ostamaan jäätelöä. Olisin tehnyt jätskitestin muuten. Mutta onneksi löytyi taskusta jotain muuta. Vähän jo sulanutta ja vähän jo maisteltuakin, mutta marabuun duppelnuka on muuten älyttömän hyvää. Suosittelen, jos ette ole maistanut. Tässä on rasvaa ihan älyttömästi, sen takia se onkin niin suussa sulavaa. Tässähän on hei, tässä on kuituakin vähän se. 3,7 grammaa 100 grammassa. Sokereita 50 grammaa, eli puolet on sokeria. Rasvaa 13 grammaa. No eihän se nyt niin hirveästi ollutkaan. Ei ole sipseissäkin ole enemmän. Aika jännä. Mä luulen, että tää on niin kuin täyttä rasvaa. Tästä on jo joku hiiri käynyt haukkaamassa, mutta tässä on tämmöistä tummaa ja vaaleita. Mä joskus syön ensin tummaa ja sitten vasta vaaleja. Vähän niin kuin dominossakin pitää syödä ensin ne mahdollisimman paljon ne keksit ja sitten se valkoinen vasta lopuksi. Koska paras sitä etään viimeiseksi. Mutta nyt en ala säätämään. Tämä on niin hyvä. Kolme grammaa ja 243 kaloria tulee tästä koko pötkylästä, mutta eihän sitä tarvitse kaikkea kerralla syödä, jos osaa malttaa mielensä, mikä on vaikeaa. Ja sitten kun tämä on sulaa kyllä helposti. Onko mä testannut jo ennenkin sitä? Hyvin paljon mahdollista. Täydet viisi ja vielä plussa päälle. Plus. Äärettömän hyvää. Joo, niin että hyvää vappua vaan kaikille ja itse en ole oikeastaan koskaan vappua se ihmeemmin viettänyt, että mitä nyt munkit ja simat on lapsille. Minä en oikein simaa ystävä ole. Liikaa sokeria ja enkä oikein munkinkaan. Että munkki on parasta silloin, kun sen saa just paistettuna lämpimänä. Niin silloinhan se on täydellistä. Sama kuin mikä tahansa, vaikka joulutortun kun ottaa suoraan uunista, niin silloin ehkä voi yhden syödä, mutta ei se sitten enää kylmänä myöhemmin on. Niin. Mutta tuli tossa nyt pari munkkia vetästyä kuitenkin. Kyllähän se ihan hyvä oli, mutta se ei ole semmoinen mun suosikki ollenkaan. Joo, jäätelötestiä toivottiin. Terve vaan. Terveisiä erämiehelle. Meinasin käydä hakemassa jotakin suolasta kinuskijäätelöä tai jotakin vastaavaa, mutta oli nuo kaupat kiinni. Alemmakaan sinne Stockmanni olisi ollut ehkä auki, mutta ainakin autoja näkyy, mutta siitä pyyhälsin ohite sitten, niin että en jaksanut enää kääntyä takaisin sinne. Mutta saahan noita jädejä.
täytyy maistella uutuuksia. Joo, mun vapun aatto meni täällä saunoissa ja vähän simaakin maistellessa ja telkkaria katellessa ja vähän keskustellessa. Tänään on sitten käynyt metsälenkillä ja sitten vähän puuhommia tehtiin tuossa. Ajellut vähän ees taas ja tehnyt pizzaa ja lämpimiä voileipiä ja nyt sitten ehkä grillaamme chilimakkaraa. Mutta joo, niin ja tosiaan aloitin käymään opiskelemaan tuommoista tulevaisuuden teknologioita, koska minähän olen tämmöinen tekniikan ihmelapsi. Eli kaukana siitä, mutta ihan mielenkiintoista on. Nyt tiedän esimerkiksi, mikä on ThingLink. En ollut aikaisemmin kuullutkaan koko termiä. Enkä montaa muutakaan, mitä siellä käyvään sitten läpi. Että nyt on ollut vasta sitä ThingLinkia ja Photoshopia ja videoeditointia vähän yritetty räpeltä. Ihan on etä- ja verkko-opiskelua nyt, että 6 kuukautta kestää tää. Että saa nähdä, tuleeko lähiopetuspäiviä sitten tuossa myöhemmin, mutta nyt ihan verkossa kuunnellaan opettajan höpötystä. Joo, mutta eipä mulla sen ihmeempiä tässä ole, että vähän vähille jäänyt kyllä nämä kuvaukset, että vesivärimaalausta on tässä nyt paljon tehnyt ja villasukkiakin edelleen. Mutta vesivärimaalaus on nyt semmoinen homma, mitä mä haluaisin harjoitella, ruusuja ja mietin tuossa just, että pitäisiköhän mun aloittaa ihan alusta. Ihan vaikka omenoista. Yksinkertainen muoto, valo ja varjo. Joku ruusuki on, niin siinä on valoja ja varjoja niin maa helkutisti, että onhan mä noita muotokuviakin tehnyt. Mä pärstässäkin se ei ole mikään pallo. Siinä on aika paljon erilaisia muotoja. Pallostahan se lähtee tavallaan, mutta joo. Sitä kuvitellaan, että vesiväri on kaikista helpoin, kun se lyö eteen jo ala-asteella, mutta ei se kyllä ole helppo. Ei oo. Joo. Siinä haluaisin parantua kyllä. Ja toivon, että nyt kun koulut alkaa 14. päivä, peruskoulut, niin jospa me päästäs kohta jo reenailemaan bändinkin kanssa, että kyllä laulamaan pitäisi päästä. Mutta terveisiä kaikille ja hyvää vappua ja kaikkea semmoista. Syökähän munkkia ja niin, sitä rataa. Heipparallaan.